purjehditaan Tasmanian itärannikkoa ja Murray Islandin länsirannikkoa. Semmonen heikonlainen tuuli niin kuin on ennustettukin, vaikka se alkuun oli vähän kovempi. Perjantai 13. päivä, juu. Eli ei tiedä hyvää monenkaan mielestä. Nyt alkaa tuulikin temppuilla hävitä kokonaan. Joo, eli luulen, että me löydetään parempi ankkuripaikka. Katsotaan. Eipähän täällä ole ennen ankkuroitu, että kaikki on uutta. Mutta hieman on pettynyt. Minä nyt odotin, että tästä alkaa kevät, esimerkiksi tällaiset kelit, mitä nyt on, mutta talvisia myrskyjä on nyt viikko eteenpäin luvattu. Näin se meteorologi asian muotoili. Nyt se taas ei tiedä meinaako se tulla vai eikö se meinaa. Me lähestytään tuota niemeä. Näiden niemien kohdallahan tämmösiä paikallisia läkäpaikkoja on. Sitten totuus paljastuu, kunhan on ohutettu tuo niemi. Löytyihän niitä tuulia. Merenkäyntiä ei vielä ole, että aika hyvin mennään. Ei pitäisi tulla kauhean kovia tuulia vielä tänään. Kyllähän tuolla Murray Islandilla olisi pitempäänkin viihtynyt. Niitä on monia sellaisia paikkoja tullut käyntyä, jossa pitempäänkin olisi viihtynyt. Lähestytään Cape Soneratia. Piti olla länsituuli, on suoraan vastainen tuuli. Yhtään tykkää on enimmäkseen kyllä nyt ajettu koneella. Mutta edelleen huomisesta aamusta alkaen saattaa tulla ihan myrskypuuskia. Kunnollinen ankkuripaikka pitäisi löytää. Tuuli ei ole riittävä, että siinä oikein voit edes luovia. No, onneksi tuo nuorukainen nyt ei ainakaan pistä pahaksi, että sitä käytetään.
tästä katsoen näyttää, että me jatketaan Wineglass Bayhin. Oli mikä oli. Siellä pitäisi olla riittävä suoja pari seuraavaa yötä. Pilvet ei oikein näytä hyvältä. Tuolta puolelta se myrskyn pitäisi tulla. Pikkuhiljaa. Keli ei ainakaan tunnu yöksi paraneva. Tässä nyt ei ainakaan vielä ole kummosia tuulia. Vastainen se on, mutta kuitenkin pari metriä sekunnissa. Sen kyllä pitäisi olla aivan ennusteen mukaan aivan toisesta suunnasta. Mutta edelleen ennustaa, että se myrsky tulee lännestä ja kääntyy etelään. Sen mukaan kai meidän pitää ankkuroida, oli se tuuli mikä tahansa tuolla Wineglass Bayssä. Vähän turhan aikaisin tulee yö tuonne jonnekin. Tuossa on Lemon Rock ja tuonne jonnekin vuorten väliin meidän pitäisi löytää ankkuripaikka. Sataa ja on aika kolkkoa. Itse asiassa nyt sitten tulee tuulta. Tästä oli välillä ei mitään tuulta. Nyt tulee sieltä mistä sen olisi pitänyt tulla koko ajan. Tästä meni ilmeisesti kylmä rintama yli, joka vähän oli tässä jotenkin paikallaan. Ja nyt sitten se on päässyt yli, jolloin se tuuli tulee. No, en tiedä. Haluaisinko yhtään pimeämmässä tulla tänne, jos oltaisiin odotettu. No, katsotaan. Joo. Pilkkopimeessä ankkuroitiin todennäköisemmin aika lähelle rantaa. Mutta kaikki se mittaus mitä tässä on mahdollista tässä pimeytessä tehdä, niin sen mukaan kuitenkin riittävän kauas. Tässä on kyllä nyt hyvä suoja. Joku 2 metriä sekunnissa tuulta. Aamulla nyt nähdään. Tämä yö pitäisi olla minun tietojen valossa ihan vielä nukuttavissa. Seuraavan yön kanssa voi olla vähän huonosti. Tämmöisessä paikassa herättiin. Wineglass Bay. Kovin oli tuulinen yö ja tuulista on nytkin. Ankkuri on pitänyt. Satanutkin on ja nytkin sataa tuolla päässä Lahtea. Mutta merenkäynniltä tässä nyt ainakin on suojassa ja ankkuri on nyt pitänyt. Tohon tuli yöllä tommonen kalastuslai-alus. Muuten ehkä pistäisin vähän lisää ketjua, mutta se tuli minun jälkeen ja on nyt kuitenkin ton verran lähellä. Vaellusreittikin tai
ilmeisesti useampikin semmoinen polku, josta menee tuolla päin on niin ikään kansallispuistoa. Eli se on hienoa maastoa, mutta nyt ei tee mieli jättää venettä. Minä vähän ihmettelin, kun säätiedotuksessa varoitettiin, että raekuuroja tulee. Kyllä niitä näköjään sitten tulee. Niin, tässä voin sanoa 2 myrskyn välissä antauduttiin taas beachille. Katsos mokomaa, ne on kieltänyt drooninkin tässä. Niin, no saattaisi olla makea veden lähde. Jonka takia varmaan tämä leiripaikka tähän on rakennettu. Hieno perillinen sulla. Yksi hyvä merkki, että vähän ikään kuin lämpenee. Nyt on
iltapäiväoluen aika edelleen Wine Glass Bayssä ankkurissa. Tässä on nyt taas toinen ihan hyvä päivä. No vähän tuulisempi kuin eilinen. Mutta säätietojen mukaan tämä nyt onkin paras paikka koko itärannikolla. Etenkin tästä pohjoiseen niin vaan huononee. Tässäkin vähän tuulee ja vähän puuskitteleekin. Mutta semmonen 50 meripenin kulmaa tonne päin, ne puuskat on sitten lähellä myrskylukemia. Samoin tuuli on 15 metriä sekunnissa eli ei oikein mitään syytä lähteä tästä. Ollaan vähän niin kuin jumissa. Tai siis kyllä alkaa jo oikein kovastikin tehdä mieli tonne Manner-Australian puolelle. Mutta säät ei nyt kyllä salli sitä. Ja tähän on tyytyminen. Tässä on ihan miellyttävää. Nyt ei se nyt ihan 20 ole, mutta yli 15 kuitenkin, että tässä on ihan miellyttävä keskipäivän oluella istua istumalaatikossa. Tähän tuli eilen valas. Minusta näytti, että se oli ryhävalas. Se oli ihan siis kyllä kunnon valas. Se ei ollut kuin 20 metrin päässä parhaimmillaan tossa. Mutta se on tämä videokuvaaminen. Kuvaaminen yleensä, se on vähän kuin kalastamista, että ne suurimmat kalat pääsee aina karkuun. Se olisi ollut hieno kuva, kun siinä olisi ollut valmiina kameran kanssa. No sitten se todennäköisemmin sai riittävän tiedon Artemiksesta ja meni kyllä aika lähelle rantaa tuonne. Aina välillä tuli esiin, mutta eipä siitä selkäevä sillä oli, eli ei se ollut right whale, eli Grönlannin valas tai mikä se on, eteläinen mustavalasko se on täällä. Joo, en muista suomalaista nimeä. Mutta koko ajan tässä kun vaan ulkona malttaisi olla, niin aina jotain tapahtuu. Nythän on kyllä se aika, jolloin mun käsittääkseni valaat, ne kyllä menee kai tonne etelään päin tästä, mutta se alkaa olla niiden tietojen mukaan, jota Edenissä sain, niin näihin aikoihin niitä alkaa, tai siellä alkaa nämä valasturismiajat, eli ihmiset tulee valaita katsomaan. Whale watching. Joka nyt tietysti on paljon hienompaa kuin tämä entinen valaanpyynti, joka melkein tappoi esimerkiksi sinivalaan sukupuuttoon. On niitä pahempiakin paikkoja olla niin sanotusti jumissa. Kyllä se keinutuolikin siellä Joensuussa niin on pahempi paikka olla jumissa kuin tämä tässä. Kyllä näitä vuoria kattelee, mikä siinä. Ja tässä nyt on ollut kyllä säätietoihin verraten aika hyvä suoja. Ennen kaikkea merenkäynniltä, mutta ei ne puuskatkaan ihan myrskylukemiin asti. En ole huomannut ainakaan, että olisi mennyt 21 metriin sekunnissa.
tässä säätietojen mukaan tuolla pitkin rannikkoa kyllä on. Ja ankkuri on pitänyt, tuo hiekka tossa vaikuttaa aika hyvin pitävältä, ei oo träkkäämistä ollut. Mutta pitää nyt vaan niin sitten osata, onhan tässä nyt eväitä, kyllä nyt tässä pärjää. Ilmeisesti vesikään ei ole ihan heti loppumassa. Hedelmät kai ne ensimmäisenä loppuu, niin niitä kuluu just niin paljon kuin niitä ehtii ostaa.